Moi! Tänään me pelataan, tai tänään te pelaatte munkaan 99 Night in the Forestia. Ja kattokaa kuin hyvä mi on jo, vaikka on day 7. Siis wow. Hakataan vähän puuta, että me saa rakennettua lisää tonne seiniä ja suojaa. Day 8! Wow! Lisää puuta, la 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 la. No mikä info siellä nyt on? Ei, tänään ne hyökkää. Ja vesisadekin on. Vähän sieltä metallia. Mitäs täällä on? Ammuksia, okei, tosi hyvä. Vähän lisää metallia. Sitten vähän kierrätään, ettei sudet hyökkää. Totta kai. Okei, aararkku. Tää on tosi hyvä. Mitäs sieltä tulee? Rifle, oikeesti tosi hyvä. Wow, sit vähän metallia siitä. Ja sieltä totta kai yksi puu. Joo. Sit siitä koalia. Ai vitsi, 2 vierekkäin. Mä en saa molempia nyt, no ei se mitään. Kotiin. Rifleammoja, tosi hyvä. Nuotiolle. Sinne kaikki. Oho, 43 metallia jo ja 18 puuta. Vitsi kun ei riitä tähän. No ei se mitään. Joo. Näin. Noita ei laitetakaan vielä. Jos te haluatte, niin minä voin tehdä kyllä tätä vielä lisääkin teille. Ei, tänään hyökätään. Missä ne hyökkäjät nyt on? Siellä. Ei vitsi, siitä meni ammusturhaan. Todella jatketaan. No niin, ei älä nyt ammu minua. Sieltä vissiin vielä viimeinen. Ei me vahingosta puhuta nurin. Keltaisella heltti ja nälkäkin voi. Mukana ei oo kauaa. Sinne koivistit.
menen? Missä välissä? Talo. Okei, tosi hyvä. Linna. Okei, hyvä sairaala. Tää on tosi hyvä. Kanisteri. Ei kun mä käynytkin tossa sairaalassa ja sisällä käydään silti. Eiks näitä sairaalapenkkejä saanut jostain? Minun mielestä sain jostain. Kakku. Syvä kakku. No niin, ai siellä oli metkit. Minä en se on huomannut. Okei, siellä olisi kyllä metallia. Toivokaa toi susi ei suutu meille. Tai minulle oikeastaan. Okei, täällä on tosi hyvä. Täällä on tää. Ei vitsi, susi. No niin. Easy. Minä vielä pelastaa sitä lasta, mutta minä aion pelastaa kyllä sen. No niin, mitäs täällä on? Mitä me voisin nostaa? Tällaista, ehkä Joo, tätä. Joo, tätä. Ja sitten tollas. Oisko vielä jotain? Sitten tällaista. Joo, nyt on hyvä. Nyt mennään nuotiolla. Ja sisustamaan. Niin kyllä varmaan enää tässä videolla sisusta, että moikka! Ehdottakaa videot.